Moi kaikki Veilukin katselijat. Ihanaa, kun on paistanut aurinko ja kaikki on ollut täällä ulkona. Nyt on 11.13. Ajan peli! 11.13. Me ollaan oltu jäkiksissä tänään. Joo, ja sitten käytiin kaupassa. Tässä on meidän ostokset Pihlan synttäreille, että terveisiä vaan. Ja vepsiä 2, koska Jenni Hilli on sanonut, että pitää ostaa aina 2. Anne-Mari, mitä teillä oli äsken? Hevostenhoito tai ratsastustunti. Mä istuin siinä hevosen siellä, se oli silleen wow, ai että tää on siistiä. Aivan sairaan siistiä! Sofia, mihin matkaan? Kauppaan. Mitä ostat? Kämppäiltä varten tai herkkuja. No niin. Alpi Luhtaniemi, miltä tuntuu olla uusi isäntä? Tosi mahtavalta. No MP sun emäntä pari. Tosi mahtava. No niin, monipuoliset vastaukset. Tosi mahtava sää. Sääpää. How are you? Good. How are you? Good. Love the sun. Yes. Maddie, what is sun in Finnish? Aurinko. Ja aurinko paistuu, joo. Päivä ollut ja olen ollut salissa pelaamassa kaikkea ja sitten tunneilla myös ja ihan peruspäivä. Onpa komia notski. Uppi kahvia ja wow. Jaksaa taas. Anteeksi, me on hyvä tapa. Junnut vaan leikkii tänään. Se oli taiteellinen. Ihan tuntuu suviksi niin melkein. Ei se. No niin. Mitä teette? Lasketaan, että paljon meillä mennyt rahaa meidän kärrysaunaan. Ihan liikaa. Ihan liikaa. Oikeesti mä lasken. Onko sulla se kuitti? Joo, saunaa. Me varataan Elsula. Meillä on... Kyllä. Mä oon ensimmäinen jonossa. Ette saa, te ootte aina saunassa. Oh. Leivotaan suklaakeksejä. Hyvää. Meneekö ohi? Ei mene ohi. Ei mene ohi. Yläkerta menee tätillä A-hän, Jussilla A-hän menee Anttila C-hän. Pitäisitte esittää, että puhutte. Nee. Oli vähän. Aivan tajuton. Vei sanat suusta. Kuka tiskaa saa loput? Haittaako tämä tiskaan täällä taustalla? Tultiin opistolle vierailulle. Joo, tultiin tänne 9:00. Syömään hyvää. Kyllä vain. Maistuu melkein samalta kuin ennenkin. Me äänestettiin meidän opistopain. Milloin ne siitä tulee? No siellä takana lukee niin kaikkien opistolaisten nimmarit. Ja sitten siinä eessä lukee silleen kaunan vaan kirjoitettiin. Joko oli kirjoittanut opistoppi, joo. Pienemme nörtit vaan, kaikki striimaa vuorollaan. Iloisesti rataai, silti johdat sotkaisuai. Avello! Oliko kiva ohjelma? Oli. Ihana. Mikä oli parasta? Ne videot oli ihan sikkiä hauskaa. Ja Taikuutin esitykset. Joo. Siivoustunnille.
Hei tytöt, nyt on siivoustunti. Me siivotaan illalla, kun mennään kotiväenpäivä, niin sitten pitäisi kuitenkin siivota uudestaan. Jos me siivotaan nyt, niin illalla voi olla sotkusta. Kaikilla hyvä meininki. Mitä? Onko se hyvä? On. Mitä sä katot? Mä väristelen vähän vanhoja muistoja. Hyvä! Seis! Yes! 27! Koitetaan prängätä opiston poikia sille, että kaikki tytöt laittoi hupparit ja mustat sukat tänään päälle. Katsotaan huomaako kukaan. Onko rankkaa? No ei onneksi nyt on niin rankkaa, kun meillä on vähän tolleen... Ollaan aikataulusta ees, niin ei niin... Tällä kertaa meidän pizzat on ohuempia ja isompia. Tepa, miksi me herättiin näin aikaisin? Me ollaan menossa ukkohallaan laskettelemaan.